Siinä laitettiin lukko mun pyörän kouluaikana, en tiedä miksi. Sinne meni Rasmus! En minä et. Rappe, tuu ylös! Minne se Rappe? No tuolla se kyllä... Se kaat! Mennään katsomaan mitä se käy. Siihen jäi traktori. Näyttää pahan, miltä näyttää. Tuossa on sitten Rasmus ja tuolla Tappi. Häh? Tuossa on sitten Tappi ja sitten meillä on mukana tuossa Arttu. Niin. Se ei oo oikeesti tässä meidän. Ei on Raatussa oikeesti, se nyt onkaan tässä. Se on... Se nyt oikeastaan saattaa tulla pari. Pari seuraavassa klipissä. Ja tänään tulee kuvattua aika paljon varmaan. No varmaan. Niin. Joo, tässä me tehtiin jo tänään pikku tilaa. Meillä on vielä kunnon videota. Tehdään kyllä parempia elokuvia. Tänään tehdään vielä varmaan koppullohenki. Eikö siis tölki anteeksi. Niin siitä tulee toivottavasti hyvä. Mä vissiin kuvaan sen. Näin kuvat. Tällainen piettiin. Äsken avain sit harmi vaan kun ei sitä kuvattu. Meillä on sitten kuvia. Siellä oli aika, siitä tuli aika huono, siellä ei niin vähän porukkaa. Kaikki oli karkinperässä, paitsi me pinätettiin siellä ilman paikassa. Paitsi tuo ei ollut karkinperässä eikä yksi Aleksi. Olis kyllä mukava suissa. Join. No niin, nyt esitellään tässä videossa tämä. No niin, siinä rekkoliko. Siinä on 313. Tossa on, näettekö 313? Tossa näettekö 313? Ja sitten Hynaamoja. tässä on muuta aika paljon tällaisia hymynaamoja. Täällä on ees. Monster. Paistaako täällä liian kovasti aurinko? No niin, mennään. Lähetti. Sinne menevät kaikki. 2, 3. No siis mä leikkaan tämän nyt rälläkällä irti tästä, se on niin julmaa. Se tulee varmaan ehkä videon. Tää on vähän tälleen ehkä nopsahko. Tällä ehkä vois sanoa vähän ehkä ei niin hyvä. Niin, koska tää on vaan matkaa kuvataan. Koulumatkasta tulo. Paitsi tää ei oo ihan normaali, mutta kuitenkin. Normaali ei todellakaan oo. Mennään tien yli kuvataan. Oi, mä voin alkaa nyt kuvaamaan. Kuka? Ei kuvaa tällä hetkellä. Sitten, no tosta painat, eikö sä näe? Kato, se on pausa. Tai sitten se kuvaa. Tyhmä jos Tino. Joo, tässä on, mä oon aika tyhmä, mutta... Rapelota mitä? Normaali. Tän kameran kanssa meni vähän oikosulta, mutta... Aivan sama. Tää sitten on vähän tätä... Tää ei oo mikään mä paras YouTube-video, kun vaan kuvataan, että tässä on mitään niinku esitettyä tai silleen, että me vaan kuvataan ihan läpäänä tälleen. Mä en sitä aika sulkea, mutta laittakaa kuitenkin YouTubessa aina tän. Tämä aina, äläkää laittako koskaan. Hyvin vihainen, jos laitat näin. Se hakkaa sut. Hyvin vihainen. Että... Hei! Ja muistakaa tilata kanava. Siellä on hyvää mussaa ja hyviä foodies-videoita. Joo, ja sitten futistakin tulee mun lempilaji. Rapeahan on semmonen foodies-man. Esimerkki kaikille. Mun idolihan siinä tietenkin Ronaldo. Eli siellä on aika paljon... Ja Kapelo se Pepe ja kaikki Sapia Lausat ja kaikki. Mutta ei nyt siitä enempää.
Niin, totta kai aina kaikki parhaat. No niin, nyt mennään autotien yli. Oliko se ensiksi vasempaan? Oikeaan vasempaan, jos se tulee auto. Mä menen traktorilla. Siinä Topi. Ei tässä tietenkään mitään kiirettä. Tällään pikku valtatiehän vaan tää. Missä mennään auto? No niin, siinä on Topille käynyt vähän köpelösti, mutta... Tai no vähän. Mutta... Aettu. No niin, aettu on siis, kuten sanottiinkin, niin vain näissä videoissa ihan... Se ei oo tässä meidän omissa. Mitäs Topi noin siellä tutkii? Mitä? Sytkäle. Testataanko? En tiedä. Ei vielä. Tuliko vähän tuulenvirettä? Tuuluuko? Jossakin videossa vähän käytetään, mistä nalato tulee, mutta... Lopetetaanko tää video? Tää on niin suurta. Lopetetaanko tää video? Okei. Ja se on... Ei vielä, vaan kohta. Mutta no niin. Vielä siis esitellään tuo. Onpa aikuiset huolimattomia. Heittää tämmösiä kunnon Mehän sytkäreitä. käytetään tällaisia kanssa. Niin, mutta Ei oo kuitenkaan. tää on rikki, mutta aikuiset... Tällaista sitten ei feikata. Kun on tehty aikaa sitten, niin tota ei feikata. Jos te sitä feikkaatte, mä tuun pullonkaan, lähdetään pää irti. Hei, ottakaa. Tilatkaa muuten kanava. Niin, Kanal Plussa kannattaa. Sieltä tulee hyvästi jalkapallo. joo. Ja sitten, mä en panstata, mutta se on Siimoon hyvä. Niin kannattaa tilata kanava. Kaikki sen tieto. Niin saatte tämän voitte kopioida tämän meidän sivulta taustakuvaksi. Ei kun saa no saa sitten... Varmaan keksitään tässä joku homma, että tilaajat saa jonkun. Sittenhän meillä on voittaja HP:n ja niitä, että jos tykkää meistä Skypessä, YouTubessa tai muussa, niin voi liittyä arvontaan, josta voi voittaa HP. Mutta oliko vielä asiaa? Nimittäin... Niin ja kaikki tilaajat voi liittyä semmoseen tilaajakissaan, mistä voi voittaa semmosia ainakin Applen uusläppäriä. En mä tiedä. Mutta se on moi. Elikkä hyvää yötä. Otka